Morjesta. Hei, nyt tehdään pitkästä aikaa unboxausvideo. Niin me saatiin testiin parit tämmöset retkiluistimet. Ja tai enemmänkinhän näitä olisi tullut, mutta en uskaltanut ottaa kuin kahdet ja kokeilla, että minkälaiset nämä on. Mut tämmösiä nyt tuli parit kappaleet ja nämä olisi vuokralla tässä. Saa tulla vuokraileen, mutta unboxataanhan nyt, katsotaan mitä tällä sisällä on. Elikkä yhdellä kädellä tässä nyt tätä boksaille, mutta onneksi tässä nyt ei ole hirmuisia teippauksia. Että yes. Ja täältähän näitä alkaa löytymään. Muoveissa on, uudet on. Ja otetaanhan tuo muovi tuosta. Noin. Ja semmonen. Joo. Ja tässähän on. Näissä ei ole mitään niinku kenkiä tai monoja, että nää käypi niinku talvikenkää suoraan päälle. Ja näyttää ihan pätevälle, mutta käytössä testatessa sitten tietää, että miten hyvin pitää noi sitteet. Katsotaanhan mitä muuta täältä on. Täällä on tietysti tää toinen kappale. Sitten täällä on polttia ja muttereita. En tiedä mihin. Ja sitten täällä on joku lappu vielä. Mitäköhän täällä lapussa? Toronton retkiluistin. Tarkista kenkäsiteen kiinnitysruuvit terään ovat kunnolla kiinnitetty. Lukitse kenkäsiteen pikakiinnitysluko huolella ennen luistelun aloittamista. Käytön jälkeen kuivaa siteet ja säilytellä luistimia kuivassa paikassa. Luistimen terissä ovat kiinnitysreijät NNN ja SNN profiili pilot siteille. Eli näihin sais vielä semmoset siteetkin ihan. Joo. Jes. Miepä testailen nämä ja laitan siitä sitten testeistä video. Hei, ja kertokaa, että mikä olisi sopiva vuokraushinta näille. Et paljon tunti ja kuinka paljon vuorokaus. Eli monta euroa tunti ja monta euroa vuorokaudesta olisitte valmis maksamaan tämmöisistä retkiluistimista. Ja retkiluisteluratahan meillä menee tuossa Hevonpäänlahdessa. Pieni kylläkin, 700 metriä. Niin. But all right. Niin tämmönen unboxaus. Yes, moro.